Kiitoksia. Nouskaa hetkeksi ylös, mutta älkää lähtekö pois. Eli mä tuun tosiaan Päijät-Hämeen hyvinvointiyhtymän terveyden ja hyvinvoinnin edistämisen yksiköstä, että sen takia mä niinku nostan teidät ylös, koska mä tiedän, että istuminen tappaa. Olkaa hyvä, voitte istua. Eli meillä on tällainen maakunnallinen yhtymä ja tässä tosiaan tällainen yksikkö, jossa työskentelen nyt muutaman kuukauden ajan, on vetänyt sitä. Me ollaan maakunnallinen sote-tuottaja, ainoastaan Sysmän kunta ja Heinola ei ole mukana tässä meidän yhtymässä. Ja toi itse asiassa toi mun keissi on Heinolasta, mutta älkää tehkö tästä nyt mitään hätäisiä johtopäätöksiä. Eli tausta oikeastaan lähtee vähän siitä, että mä oon ollut jo aika pitkän yleislääkäriurani jälkeen tällaisissa kehittämishankkeissa, joissa itse asiassa on ollut kyse aika isoista muutoksista. Oli sellainen hanke, kun ne on ollut kastehankkeita, eli ministeriön rahoittamia, oli potkuhanke, joka itse asiassa kokonaisuudessa oli 4 vuotta, jossa kehitettiin pitkäaikaissairauksien hoitoa niin kuin lähtökohtaisesti sillä tavalla, että siinä prosessissa toimii tiimi. Se on enempi hoitajavetoista työskentelyä, joka on aika iso muutos. Sitten siinä on asiakaslähtöinen terveys- ja hoitosuunnitelma työkaluna ja se omahoidon tuki niin kuin keskiössä. Että siinä oli oikeastaan monesta paradigmasta kyse. Toinen hanke, missä on ollut mukana, on Parempi arki, jossa sitten on viety tätä sote-yhteisasiakkaiden hoitoa eteenpäin ja tämä asiakassuunnitelma siinäkin keskiössä. Tulosen Tapio Johanna Eksotesta joskus kauan sitten jo on tehnyt tällaisen kalvon, jossa hän niin kuin lähinnä ehkä hankepohjalta kuvaa tällä tavalla, että hankkeethan on usein meillä tällainen kivenheitto. Ja silloin kun ollaan jossain vaiheessa hankkeessa tuolla korkealla, niin on tosi kivaa ja mennään lujaa. Mutta sitten oikeasti niin kuin palataankin siihen lähtökohtaan, kun se kehittäminen asioissa pitäisi olla tuollainen linnunlento. Ja linnunlentohan tarkoittaa sitä tietysti, että meillä on jossain tuolla se tavoite, mihin ollaan niin kuin matkalla, visio siitä. Mutta siellä tapahtuu kaikenmoista. Siellä välillä siellä voidaan ottaa takapakkia asioissa, mutta kuitenkin suunta on niin kuin koko ajan sinne parempaan ja ylöspäin. Eli tämä on niin kuin hankkeiden näkökulmasta, mutta samalla tavalla mun mielestä varmaan organisaation sisäisessä kehittämistoimissa voitaisiin tätä ajatella näin. Näissä hankkeissa, missä mä oon ollut mukana, niin kyse on ollut isosta muutoksista. Kyse on ollut muutoksista rakenteissa, prosesseissa ja käyttäytymisessä eli toimintatavoissa. Ja kun me puhutaan näistä kolmesta, me puhutaan isoista asioista, jos me puhutaan käyttäytymisen muutoksesta, ammattilaisen käyttäytymisen muutoksesta, niin silloin me puhutaan oikeasti isoista asioista ja silloin varmasti niin kuin se tekeminen on niin kuin ehkä mietittävä vähän uudella tavalla. Ja oikeastaan tuohon niin kuin Karlokin esitykseen viitaten, niin Audit Senkin kohdalla, niin kyllä siellä se vuorovaikutus on se juttu, joka ehkä voi olla monelle meistä sellainen, joka pitäisi miettiä vähän niin kuin uudella tavalla, että se kohtaaminen on vaikuttavaa. Mulla on pari esimerkkiä tässä ensin. Tässä on potkuhankkeesta. Siellä tehtiin näiden hankeaikana yli 14 000 terveys- ja hoitosuunnitelmaa otsikoinnilla tarve, tavoite, keinot, seuranta ja arviointi, tai oikeastaan tarpeeni, tavoitteeni, keinoni ja seuranta ja arviointi, eli asiakaslähtöisiä terveys- ja hoitosuunnitelmia. Ja me nähtiin monenlaista johtamista. Noin niin kuin ehkä suurin osa oli tällaista, sanoisiko niin kuin passiivista johtamista johdon puolelta. Tarkoitti sitä, että kiva hanke sulla. Että ei kun menkää vaan eteenpäin. Ja jossain terveyskeskuksessa oli potkulääkäri, potkuhoitaja, potkuhuone ja potkutietokone. Ja oliko potkuvessakin, en tiedä. Mutta se ulkoistui. Se ei ollut oikeasti se johto mukana. Sitten oli jopa tällaista niin kuin että johto laitti niin kuin kapuloita rattaisiin. Voidaan tietysti mennä miettimään ja kysymään, että mistä niin kuin tämä johtui, mutta joka tapauksessa tällaistakin siellä oli. Yksi paikka,
jos se johto otti välittömästi, tajusi, että tämä on se juttu. Tämä on oikeasti nyt juttu, jota meidän kannattaa lähteä viemään eteenpäin. Ja se oli Kuusiokunnat, joka tällä hetkellä itse asiassa on, onko se Kuusiolinna, eli se on Pihlajalinnalla, mutta kuitenkin se on Alavus, Kuortane, mitä siinä muita. Oli kuitenkin tällainen kuntien yhteenliittymä sillä mun kotiseudulla. Niin siellä ylilääkäri plus muut lähti välittömästi lippukorkealla viemään niin kuin asiaa eteenpäin. Ne näki, että tässä on nyt joku juttu, josta me saadaan oikeasti hyötyä. Ja se näkyi sillä tavalla, että siellä 10% siitä väestöstä tehtiin terveys- ja hoitosuunnitelma. Meillä on näyttö siitä, että terveys- ja hoitosuunnitelma on nimenomaan potilasasiakaslähtöinen. Se vaikuttaa esimerkiksi palvelujen käyttöön sillä tavalla, että paljon palveluja käyttävät, niiden päivystyskäynnit tippuu puoleen, lääkärikontaktit tippuu 40%. Eli kun homma on niin kuin kondiksessa, niin ei tarvitse lähteä kyseleen aina, että mitähän seuraavaksi tapahtuu, tai ei ole sellaista epävarmuutta, vaan oikeasti se homma on niin kuin hanskassa. Ja tämä on hyvä esimerkki siitä tuolla alhaalla tuo, että koetaan hoito olevan paremmin hallussa, mikä näkyy päivystyskäyntien vähentymisenä. Lääkäriaikojen nähdään riittävän aikaisempaa paremmin ja organisaation tunnelma koetaan aikaisempaa rauhallisempana. Et kyllähän tuolla noissa muissakin hyödyttiin siitä, kun vaikka tehtiin vähemmin. Mutta tämä on hyvä esimerkki siitä, että jos tehdään sitten sitä hyvää, mistä meillä on näyttö systemaattisesti, tehdään niin kuin riittävällä volyymillä, niin silloin me saadaan oikeasti koko organisaatiota ja jopa kansanterveyttä hyödyntäviä tuloksia. Tämä voisi varmaan mun mielestä auditseihinkin liittää sillä tavalla, että totta kai satunnaisesti, yksittäisesti siellä käytettynä, niin yksittäiset ihmiset hyötyy, mutta se kansanterveydellinen ja organisaation ja alueenkin hyöty saadaan, jos se tehdään systemaattisesti ja laajasti riittävällä volyymillä. Ja mistä me se tiedetään? Me tiedetään se, että meidän pitää mitata sitä. Muuten me ei tiedetä. Eli tässä oli esimerkki siitä, että johdolla syttyi lamppu heti. 2011 välähti Erkillä välittömästi. Ja tässä on esimerkki siitä, että toisesta organisaatiosta, jossa, siis tämä hanke alkoi 2011, jos oli vähän erilainen tilanne siellä organisaatiossa. Että siellä vähän niin kuin, ei ollut valmiutta heti. Mutta pikkuhiljaa jotenkin se asia niin kuin sitten meni perille. Ja itse asiassa kun hanke oli ohi, niin sitten niin kuin lähti homma niin kuin etenemään. Että vaati vähän niin kuin sitä pehmittelyä ja ikään kuin sen, niin kuin sen asian ja sisällön niin kuin hyväksyntää ja sen näkemistä niin kuin hyväksi. Ja tämä oli oikeastaan mielenkiintoista, että sitten kun meillä oli siellä niin kuin tässä hankkeessa hirveä määrä niin kuin ihan käytännön työntekijöitä, jotka sitten niin kuin hankkeen resurssoimana pystyi niin kuin lähteä viemään tätä uutta toimintatapaa sinne organisaatioon. Ja ne aika nopeasti näki, mitä mahdollisuuksia tässä on. Mutta ne näki oikeasti myös tämän ongelman siinä. Eli ne näki sen, että niin kuin monessa organisaatiossa tätä asiaa nyt johto ei oikeasti tue. Sieltä tuli aika radikaalia ehdotuksia jopa siihen tyyliin, että esimies voisi velvoittaa henkilökunnan. Plus tietysti, että määritellään uusi toimintamalli osaksi työjärjestystä. Ei niin kuin tämän vaikuttavan toimintamallin käyttöönotto ei voi olla kiinni siitä, haluaako vai kiinnostaako yksittäistä työntekijää. Vaan tämä on nyt meidän juttu ja me lähdetään tekemään näitä ja johdolla on siinä keskeinen rooli. Koettiin, että oli johtamisongelma. Onhan tämä todettu monessa muussakin teemassa. Eli yksittäisen ammattilaisen on mahdotonta ottaa käyttöön uusia toimintatapoja, jos organisaatio ei virallisesti hyväksynyt niitä. Ja tällaiseen yksittäisiin henkilöihin kohdistuvat strategiat ei välttämättä saa aikaiseksi muutosta. Ja ihan suomalaisessa aineistossa hoitosuunnitelmien kohdalla se, että hoitajien mielestä keskeistä suosituksen käyttöönotossa sanoo, että johto ja myös muut ammattilaiset tukee. Tähän keisiin. Heinola sitten, Susanna mulle tämän vinkkasi
vinkkasi, että Heinolassa on tehty hyvää työtä, ja otin sitten yhteyden tuohon Marjattaan sinne ja lähetin vähän niin kuin kyselyä siitä, että mites niin kuin siellä nyt näet niin kuin pomona ja esimiehenä tämän sun roolissa tässä käyttöönotossa. Ja lähtötilannehan siellä oli se, että tarve niin kuin alkoholi- ja päihteiden käytön puheeksiotolle ja tunnistamiselle niin kuin koettiin olevan. Se koettiin vaikeaksi, haasteelliseksi. Asiakkaat koettiin väliinputoajaksi, hoito sattumanvaraista. Eli tarve kehittämiselle oli. Luotiin tavoite, konkreettisia työkaluja toimia arjessa. Jokaisen pitää toimia, kun huoli herää. Ja tietysti mahdollistetaan se myös sitten ja mietitään, mitä se tarkoittaa. Eli se oli hyvä lähtökohta. Tämä on vähän eri lähtökohta, kun tulee niin kuin ulkopuolinen hanke ja sanoo, että tämän pitäisi olla teille nyt tärkeä juttu. Sitten kysyin, missä onnistuitte, niin tietoisuus lisääntynyt näistä. Toimintamalli on kuvattu ja jalkautettu. Siellä on perustettu oma miepätiimi. Vastuuhenkilöt nimetty. Ja tämä moniammatillisuus on tullut tähän mukaan työryhmässä. Kotihoidon sairaanhoitaja, lähihoitaja, sosiaalipuolen edustaja, psykiatrinen sairaanhoitaja, palveluohjaus, geronomi, muistihoitaja, kotihoidon lääkäri. Ja tämä on itse asiassa niin kuin Heinolaa, koska Heinolassa tämä organisaatio on hyvin joustava ja ne on oikeasti niin kuin, se on suhteellisen pieni, ne on niin kuin lähellä toisiaan, että niillä niin kuin tämä moniammatillisuus, tällaisen tiimin perustaminen on kyllä hyvin, hyvin mahdollista. No sitten mä kysyin, että mikä tässä esimiehen johdon rooli tässä onnistumisessa sitten oli, niin ja Marjatta kävi näitä läpi oman tiiminsä kanssa, hän ei ihan niin kuin hän kyseli myös niin kuin alaisiltaan. Että johto on mahdollista ja tukia. Esimies ei saa unohtaa suuntaa ja tavoitetta, vaikka se työntekijöiltä unohtuisikin. Yhdestä kongressista poimin tällaisen, että mitkä on niin kuin hyvän vision määritelmät. Mun mielestä visio, tavoite, strategia, se voi oikeastaan liittää kaikkiin näihin. Eli mikä on tilanne niin kuin määritellyn vuoden jälkeen? Hyvä vision määritelmät on, että se ei synny itsekseen. Sen eteen pitää tehdä töitä. Sen on istuttava arvoihimme. Sen tulee olla yhteinen, siis jaettu. Ja sen on tuotava toivoa. Sen on siis tuotava toivoa jostain paremmasta, tietysti meidän asiakkaille, potilaille, mutta myös meille ammattilaisille. Ja mä luulen, että aika usein meillä on se terveydenhuollon puolella varsinkin, niin ollut tämä tilanne, että siellä on jatkuva muutos ilman sitä visiota. Ja mitä siitä seuraa? Nyt tietysti turhautuminen, ei kehittäminen oikeasti ole koskaan johtanut mihinkään parempaan mun kohdalla perusterveydenhuollon lääkärinä. Siis voi olla näin. On tietysti hyviäkin esimerkkejä. Ja tästä nyt tietysti tulee mieleen esimerkiksi sote-uudistus, mutta ei siitä nyt sen enempää. No mitä muuta? Johdon rooli. Asiaan on syytä aikaa ajoin palata. Ja tästähän mulla tuli välittömästi mieleen kehittämisen ympyrä. Suunnitellaan, tehdään, arvioidaan, toimitaan, tehdään uutta suunnitelmaa. Kehittäminenhän on sitä, että tätä ympyrää pyöritetään koko ajan. Ja mulla on joskus tullut sellainen tuntu, että se meidän niin kuin oma kehittäminen terveydenhuollossa on kohdat 1 ja 2. Ja siihen se jääkin. Eli se haasteellisin kohta on oikeasti sitten se, että lähdetään arvioimaan, miten kävi. Ja jos emme arvioida, niin mitä riskejä siinä oikeasti on? No siinä on montakin. Siinä on niin kuin, mun mielestä siinä voi olla sellainen riski, että meillä menee lapsi pesuveden mukana. Et meillä on niin kuin periaatteessa, tässä olisi edellytykset tässä toimintamallissa todella hyväksi. Mutta se ei ole ihan vielä valmis. Mutta jos ei me arvioida, pyöritetä kehittämisen ympyrää, niin me pannaan hyvä juttu menemään. Ja toinen juttu tietysti on se, että sinne voi jäädä toimimaan epämääräinen, niin kuin ehkä huonokin, ei niin toimiva toimintamalli, josta oikeasti sitten välttämättä ei ole mitään hyötyä. Mun ongelma on se, että mun tulee aina mieleen juttuja näissä, Outi, mä jätän sullekin aikaa kyllä, ei hätää. Tästä tuli vaan mieleen sellainen, kun tähän on sitä kehittämisen ympyrän pyörittämistä, niin yksi kaveri kertoi vanhasta
sukulaisista, joka kehitti Amerikassa tällaista sitruunajuomaa. Ja sen ensimmäisen version nimi oli One Up. Se pyöritti kehittämisen ympyrää ja kehitti sitä juomaa. Tuli aina seuraava, Two Up, Three Up. Sitten se päätyi sen nimisen juomaan kuin Six Up. Mutta sitten se ei enää jaksanut. Arvatkaa, harmittiko sitä, kuinka lähelle se pääsi. Nyt te muistatte kehittämisen ympyrän. Sitten toi arviointikohta on sen verran vielä, että me ei voida arvioida, jos emme mitata. Jos meillä on sellainen epämääräinen tunne, että tämä ei toimi, niin mitä sitten? Miten tehdä muutosliikkeitä? Sitten tuli vielä tämä, että johtoja ei voi antaa periksi, kun asia on yhdessä sovittu. Sitä viedään eteenpäin jatkuvasti keskustelemalla, muistuttamalla ja sitouttamalla henkilöstöä. Ja tästä meillä on paljon esimerkkejä, esimerkiksi tuossa hoitosuunnitelmasta ja vaikkapa Tikkurilla Vantaa, jossa sitä aktiivisesti otettu. Niin kun ne mittaa niitä hoitosuunnitelmien määriä, niin aina välillä käy näin. Sitten otetaanpas puheeksi siellä palavereissa, niin sitten käy näin. Eli me ei välttämättä, meillä on paljonkin sellaisia kehittämisteemoja asioita, joita me ei niin kuin lainausmerkeissä saada maaliin, vaan se tarkoittaa sitä, että meidän pitää palata niihin koko ajan. Ja vähän niin kuin, että näitä samojahan me jauhetaan sitten vuosien mittaan. Suunnitelmallinen toiminta johtaa hyvään lopputulokseen. Käytännön tason työntekijät heti mukaan. Yhdessä olemme enemmän ja saamme tuloksia aikaan. Ja lisään vielä sen, että siihen arviointikohtaan ja tähän suunnitelmiin mukaan, niin asiakkaat ja potilaat. Jos ei siihen ensimmäiseen suunnitelman tekoon, niin ainakin siihen, kun arvioidaan sitä toimintaa, niin me saadaan ihan niin kuin uusia, todella hyviä näkökulmia, kun me otetaan potilaat ja asiakkaat mukaan. Kiitoksia. Kiitos.